Tervetuloa kaikille, tänään me maistellaan pikkusiskojen kanssa erikoisia juomia. Aloittaa. Eli ensimmäisenä ekana maistetaan tällaista juomaa kuin tyttöjen juoma. Tää on raspberry feijoa. En tiedä mikä. Barbie-juoma tommoinen. Mitä feijoa on? Sitten avaus. Ui. Ja sitten vähän meidän hiljaa. Sitten vähän tonne. Sitten vähän tänne. Ei saa juoda vielä. Sitten vähän tonne. Miten se tykkää? Se nyt ei tykkää. Maista. Ei. En mä tiedä. En mä ostais, mutta ei tää pahaakaan. Maistuu vähän muumilimulta. Eikä Maistuu. Basic muumilimu. Eikä maistu. Minkä arvosana sä annat? Niin. En tiedä. 2,5. Entä mä? 3,5. Mä annan 2,5 kanssa. Sitten haluatko sä avaa? Joo. Minä uskon. Saatko se auki? Hyvä. Sitten on tämmönen juoma, Madagaskar. Tää on apple fruit drink. Se näyttää ihan ok. Tää näyttää omenamehulta. Vähän joo. Saaks juoda? Joo. Joo, on hyvä. Mut en silti ostais, kun nää on tällaisia, mä en tiedä, tällaisia vähän hassuja juomia. Mun mielestä tää maistuu, kun Halloweenin on niitä minikaikkipusseja niissä syössä. Niin tää maistuu vähän semmoiselta namilta. Joo, sano arvosan. 3,5. Mikä maksaa maksin? Joo, mulla on 3,5, 5. 5. Okei, eli 5. Sitten seuraavaksi Stumblekaisjuoma. Banaani, ananas ja sekoittavaa. Avattais. Kuulostaa hieman. Hyvinhän se on. Hieman ammattiseura. Aikana suullinen. Voi tulla tänne päin sit jos. No ja sit suullinen. Mitä jos Max ei tykkää? Kaadetaanko me nää sit pois? Tää kuulostaa Joo. hieman oudolta. Mut kyllä ne voi juua, jos ne on vähän outoja. Ei oo Tää hirveä. maistuu siltä mehut, mitä ananaspoikin pohjalla. En mä tiedä. Vähän outo hui. No, ihan juotama. En ostais sitäkään. No, mikä arvo se on? 4. 4. 4. Mulla on 1 ja Enzo 3. 3. Sitten meillä on viimeinen juoma. Ja se on tämmönen Superman. Tämmönen juoma. Mikä maku? Maku Sour Blue Raspberry. Ei lue sen muuta. Noin, se näyttää ainakin hyvältä. Se on tuossa sinisen väristä. Hyvä tosiaan. Ja sitten mun mielestä nämä kaikki juomat saa jostain Ja siis tässä mun loppui tarkennustila kesken, niin me ei saatu laitettua sitä. Niin se juoma maistui vähän sellaiset siniset berry fantalta. Ja näitä juomia saa mun mielestä K-Superista ja jostain, mikä tää on, Candy Townista. Ja pikkusiskojen arvosanat oli 5 ja mun oli 4. Mut kiitti kun katsoitte videon, nähdään tulevissa videoissa. Se olisi moro.